Verkon pohjalla. Näyttää se joku järjestys olla tässä. Niin. Ja yleisö saa ihailla nyt näitä puolimaratonareita. Kaikki on ihan hyvässä kunnossa. Lähdetäänpä kyselemään, että miten se meni. No oikein hyvin meni, että vähän pelkäsin tuossa lähtissä. Oli ensimmäiset 3 mäkiä selvitti. Kyllä tämä tästä. Haapavarsa pikkusen jalkoja pakottaa. Joo, ja ne kengännauhatkin on kiinni. On kiinni, kyllä. Ja Markusta. Niin, se oli vaan aamulenkki, se lähtee kohta uudestaan. Entäpä tää? Sillä lailla. Entäpä nää? Mennään, onko vielä tälle päälle lenkki? Ei oo tälle päivä, mutta menen päälle toivoon niinku Pyllivinkin alkan poikitus. No niin. Itseni voitin. Oikein. Olette vähin. Pyöriä ei oo kiertänyt, pitää juosta takaisin. Kuunnelko? Mies jättänyt pyöränsä, se aikoo juoksemalla hakkaa sen pois. Hieno homma. No se väkisellähän ne tulee täällä seisoo hiki. Sitä kaipaa näitä harjoittelumaastoja. Se on aivan ihana ollut taas tuo Haapavarralla. Siinä ollaan koululaisia ja oli hiihtäjiä kasvata. No siskohan se oli. Siskon kanssa sit on reenattu aika. Vai sisko se reenaa vieläkin? Minä reenaan vieläkin. Vaikka on 60 on mittarissa, mutta ei haittaa. Sehän ei ole naiselle vielä mikään iso. Saatikka meillä. Ihan hyvin. No niin, entäpä tää? Hyvä harrastuslenkki. Vieläkö monta tälle päivälle? En tiedä. No niin, minäpä järjestäjät muistaa teitä tämmöisellä